Nyt mulla on siis videoidea, eli me kuvataan, tai jos tää sulle käy, että me niinku periaatteessa tavallaan ei kerrota, koska me ollaan pälätetty tässä niin paljon. Me esitellään niinku, Serko on hengästynyt, niinku meidän niinku takapiha. Ja me tavallaan esitellään niinku periaatteessa. Niin, mut sit... Me siis kävellään sinne. Joo, ja me kohta tehdään sellainen puuponi-video. Ja me tehdään tänne kanavalle paljon puuponi-videoita. Ja keppari. Joo, ja, mutta tässä videossa, kun ne on ratsastettu, niin tässä videossa me vaan niinku hoidetaan niillä, koska niillä on vapaa päivä. Ja toinen niistä oli tunnilla. Ja sitten toinen oli... Eikö ollut tunnilla? Ei kun Pirpana oli, saatte olla tunnilla ja sitten Poncho, mä menin Ponchon kanssa maastoon tänään. Ei tavallaan niin. Ja siis Pirpana, niin se on se on niinku vähän pienempi hekka, tai niinku puuponi. Ja sitten Poncho on vähän isompi. Niin. Ja me tullaan ratsastamaan niillä joku päivä. Ja me ehkä tänään ei ehkä ratsasteta, koska... Joo, siis meillä on yksi puuponi vielä. Mut se ei oo nyt... Eihän se ollut ässä. No. Se oli sumu. Ai niin, sumu. Niin, Niin. Sumulla niinku Kelmu menee Poncholla ja mä meen tuolla Sumulla. Mut me nyt pausetetaan tää, kun me kävellään vielä pikkumatka. Nyt me ollaan täällä ja me puhutaan vähän hiljempaa kuin mun. Täällä on aina vastasta meidän koira Roosa. Ja tossa siis menee auto. Joo, ja me varmaan tehdään tästä toinen klippikin. Mutta tässä on tarha. Joo, tässä on niinku pikkuponetten tarha. Ja tässä on puupone. Tässä on Pirpana. Pirpana on poika. Tyttö. Okei, no joo, tyttö. Ja sitten tässä on Poncho, se on poika. Se oli just valmennuksessa. Se tullaan kohta ottaa pois. Joo, ja tää on niinku mun hoitoponi. Mä tää niinku on... hoidan sitä. Ja Tai Sumu on tyttö, mutta sitä me ei nyt näytetä, koska se on vähän sellainen. Niin tätä mä hoidan sillä välin. Ja tässä on niin satula. Toinen satula. Sitten tässä on, ja sitten tuolla on niinku myös satula. Ja tuolla on niinku juttuja. Joo. Tässä on toinen teline. Ja siis meillä on sisätalli, mutta me ei vaan näytetä sitä nyt. Täällä on ruoka, niinku huone. Kautta tarha. Joo, tässä on myös tarha, niinku puuponien tarha. Joo, no